Mikä teistä tulee? Meistä tulee eläintenhoitajia. Ja tämä meidän koulutus on eläintenhoitajan ammattitutkinto. Ja osaamisalana on eläinhoitola. Minkä takia te valitsitte tämän alan? Minä valitsin sen takia, kun olen aina eläimistä tykännyt ja halusin siihen lisää tässä ammatin hoitajaksi ja sitten ehkä ajatellut myös kouluttajaksi siihen. No mulla nämä oikeastaan nämä opinnot täydentää jo mun aikaisempaa osaamista ja sitä, että kun minä olen valmiiksi yksityisyrittäjä, niin sitten nämä eläinpuolen just nämä opinnot, mitä täältä saatan opin teoria ja sitten nämä harjoittelujaksot, niin ne syventää sitä mun osaamista. Onko tämä opiskelu vastannut tämän odotuksia? On kyllä. Niin, että täällä on yllättävän paljon, oli justiin sitä, että tehdään itse. Että muutakin kuin vaan kuunnellaan. Ja se, että se on tosi paljon semmoista hands-on hommaa. Ja opettajat on parempia kuin ajattelin. Kyllä. Ihan samoin vielä. Minkälaista opiskelulappiassa tämä ala, että minkälaista välineet ja mahdollisuudet täällä on? No ainakinhan tämä on niinku tämmöisenä rakennuksena, missä meilläkin on tosi hyvä tilanne, että kun meillä on tämä oma lemmikkihoitola tässä ja meillä on sekä kissoja että koiria, niin, ja ne on ihan oikeita asiakkaita. Eli ihmiset tuo, kun he lähtee lomilleen tai heille tulee joku muu este, että ei voi sitä lemmikkiä itse hoitaa, niin he tuo ne tänne, niin meillä on ihan oikeita asiakkaita, että meillä ei ole vaan semmoisia leikkikuviteltuja tilanteita. Et se on tietysti ollut niinku hyvä ja tilat on toimivat ja sitten mitä välineitä meillä on, niin niitä kyllä jos jotain puuttuu, niin niitä pyritään kyllä hankkien sitten mahdollisuuksien mukaan. Ja tässä on ihan hyvät, niin jos koiriakin ajatellen, niin nämä lenkitysmaastot ja ne vastaavat. Ja sijainti on kuitenkin ihan näppärä. Mikä on ollut parasta ja mikä on ollut semmoista ei niin kivaa? No parasta on varmaan ollut ihan just se käytännön työ. Paljon. Ja sitten opettajat on ollut kyllä ihan mukavia. On, siinä on. Mutta mikä sitten ei? No ehkä justiin semmoinen, että jos on ollut niinku tämmöinen päivystysviikko, mikä on hirveän kiireinen, tai sitten, että jos se opetus on tuntunut välillä niinku joissain asioissa, että se on semmoinen tosi teoreettinen, mutta kun tietää, että nekin teoriaosuudet, ne pitää opiskella, jotka osaa sitten käytännössä toimia. Ja niinhän se on sitten, että jos on joku tämmöinen kiireviikko, niin niinhän se on oikeassa elämässäkin. Tai sitten no ehkä oikeastaan kiireviikkoakin pahempia on sitten se semmoinen, että jos on vähän tämmöinen hiljaisempi jakso ja sinä olet niin sitten hoitolan puolella töissä, niin voi olla vähän, että no mitä sitä nyt, että olisi ihan kiva, että olisi sitten silloin justiin niin sitä. No toiminta aina, niin kuin, sehän on mukava. Minkälainen on tämä normaali koulupäivä, että mitä siihen sisältyy? Normaali koulupäivä on 9:00 alkaa ja ollaan luokassa ja pitaan. Käy aina läpi sitä ainetta, mikä meillä silloin kulloinkin sattuu olemaan. Ja sitten jos olet saman aikaan päivystäjä ja meillä on sitten asiakkaita täällä hoitolassa, niin silloin päivystäjänä sulla alkaa se aamu 8:00. Eli se alkaa siinä sitten ihan niin näiden asukkaiden lenkityksellä ja ruokinnalla, eli kaikki tämmöiset aamutoimit, jonka jälkeen päivystäjät menee sitten mukaan tuonne opiskeluihin. Ja koska meille asiakkaita tulee, heillä on mahdollisuus tuoda tai hakea sen lemmikkinsä niin 3 eri otteeseen päivän aikana, eli aamulla, päivällä tai illalla. Niin tietysti tämmöisinä aikoina sitten, että jos meille tulee joku sen lemmikkinsä niin hakemaan, niin sitten se päivystäjillä se päivä keskeytyy sitten siinä. Mutta että se periaatteessa niin tässä sen tavallisen opiskelulomassa niin sitten hoidetaan nämä päivystyshommat. Suosittelisitteko tätä opiskelua täällä muillekin? Joo. Jos vaan ala kiinnostaa. Joo. Niin kyllä kannattaa tulla, koska tässä on kuitenkin niin sijainti on ihan kiva. Hyväthän täällä on niin nämä maastot ihan muutenkin, että silloin jos et oot täällä niin justiin koulussa, että jos sulla on vaikka vapaa-viikko tai muutenkin lomaviikko ja sitten lähdet täältä niin minnekään tai muutenkin, niin täällä pystyy kyllä viettää aikaa täällä koulun tontilla. Että täällä on tosiaan hyvät niin nämä maastot liikkua eläinten kanssa ja meillä on hevosia täällä ja voi ratsastaa ja
Sitten niin, että voit hoitaa omaa koiraa täällä, että kun on nämä praktiikat ja nämä trimmaukset. Kaikki pesutilat, niin, kaikki välineet. Ja sitten on noita harrastekerhoja kanssa. Sitten järjestää noin muut jaostot, niin suosittelen. Minkälaisia suunnitelmia teillä sitten opintojen jälkeen? No minä oikeastaan minä jatkan tuota niin, sitä mun nykyistä ammattia, eli tämä on tuonut niin siihen semmoisen syventävän osan sitten niin lisää tietoa. Mulla on enemmän varmaan toiveena, että saisin oman hoitolan pystyyn, että tai kouluttajan puolelta sitten jotakin. Jouksi. Mene. Jouksi.